on tapahtunut nyt pari päivää sitten tällainen hyvin Suomen mittakaavassa suuri lumivyöry, joka päihittää Bisusoperin 86 sattuneen lumivyöry. Ja Soho on ensimmäisen median saapunut tänne paikalle ja tässä just valmistellaan retkikuntaa, lähdetään etsimään sinne viimeisiä elojääneitä. Ja kartasta voin osoittaa, että tällä hetkellä me ollaan tässä Ylläs-Hissien kohdalla. Huomenna me suuntaamme meidän matkamme moottorikelkalla. Pari moottorikelkkaa ja suunnataan matka. Epäilemättä tätä takakautta lähdetään lähestymään tätä paikkaa kohti. Eli tässä on tää kuru. Katsot, mitkä se lumi on täältä ylhäältä tullut alas. Ja ton TK:lla hyvin tarkalleen on tää Jokeri kahvila ollut, joka on sitten 45 metriä siirtynyt. Ja hauskinta tässä se, että se on vielä sisällä viinaa. Joten Sohjaminen ottaa myös siitä selvää, tekee tiukkaa arkeologista työtä tämän asian tiimoilta. Päivä numero 2. Huonojen säätilanteiden takia Sohja.com mediavyörytys ei pääsekään tänään lähteä katsomaan sinne lumivyörypaikalle. Koska tuolla takana se ei pysty meidän helikopteri kyyti tällä hetkellä lentämään, joka on semmonen hernerakka sumu. Eli tässä vieressä tällä hetkellä kaiken puha alkoi juuri toi lumivoipan alla oleva vesi, joka valuu ja se lumimasta pääsee liikkeelle. Se tulee sieltä kuin surfilauta alas ton veden päälle. Sohja.com on nyt ensimmäisenä mediana tänne saapunut tutkimaan tätä tapahtunutta hirveää katastrofaalista luonnon mullistusta. Eli tuolta ylhäältä Kurun mutkan takaa on lähtenyt liikkeelle tällainen hirveä massa, joka on liikauttanut sitten kaikki nämä mullat ja kaikki tästä näin tänne eteenpäin. Liikauttanut myös yhden kappaleen ravintolarakennuksia eteenpäin Jokerikuppilan. Tässä sitten oltiin sitten viikkosta vielä nauttimassa alkoholijuomia mukavassa auringonpaisteessa ja vieressä oli toi Master of Ylläksen kuupee tuossa taka-alalla. Kisat jouduttiin ikävä kyllä siirtämään ihan tietystä luonnonkatastrofaalista syistä ja ravintolakin siirtyi 45 metriä taaksepäin. Se on hirveä voima. Jotain on sentään pystytään, kaikki muu lähtee massa mukana, mutta tuollainen vaatemerkki Electric, joka valmistaa myös aurinkolaseja, on jäänyt tähän kuupeen viereen pystyyn. Vahvaa osaamista. Ja nyt sitten katsotaan, että löytyykö täältä vielä ketään. Mulla on omat epäilykseni asiasta. No niin, täällä on nyt joku. Toivon sätärokitsi tän on näin. No niin. Ylös. Laatasta pois. Täällähän se maku oli. No niin. Hyvä. Sohja.com pelastaa. Jonkunnäköinen huhu myös kertoo, että tonne Jokerikuppilaan olisi vielä jäänyt niinku jotain väkeviä jäljellä. Eli lähdetään katsomaan sinne niin. Pieni tutkimuskaivaus, arkeologinen setti siihen niin. Yeah! Yeah! Pullo! Tällainen sieltä löytäisi. Eipä vissiin pitää ryyppäämään. Lisempää viinaa.